jälle, ma ei vaata. Ma tegin seda. Connect. Okei. On se minun oma vai? Ei. No tore. Sen melkein sitä ei saa. Oh. Mitä verkki? Osa online dit niet. Wat doe? Vähän mä rupesin. Mä sain vähän pitää. Tälle. Mitä tää just teki? Löykiikö lapsin perää? Kos me saamme? Yes. Joutsin sitä pappi Lahtisehän. Ei, nyt oran. Tastin rahaa. Kuka ei liiku? Mitä teen selläkään? Mitä teet? Pean ei tosta vai? Mitä mä just tegin? Mä raskasin sitä rahaa. Pitin mä se tosta vai? Oi. Otan selle. Oha. Pidin mä selle vettämään.
Ah. Ellos mueren. Uh-oh. Uh-huh. Mä olen nois. Uh-oh. Uh-huh. Uh-oh. Okei. On meidän video. Twist. Ja aikaa. Sekin tank. Goodbye.